niin, elikkä nytten avaamaan hienoa koulun seksivastuksen viimeisellä tunnilla saatua mikäs puuhapussi. Ja sitten hyvästi tämä Condom Körkurt. Voi vittu. Ihan sama. Autofokus ei oikein toimi. Ihan sama. Sitten mitäs täältä löytyy? Nuorten seksuaalioikeudet. Jokaisen nuoren on oikeus elämään nauttia seksuaalisuudesta ja tasaissa. Ei oikeutta nauttia seksistä. No se. Sitten. Mitäs nyt? Ja sitten olen itse ostaa, että kaikkein paskaa on. Sitten. Sitten tarra. Näitä on jo selvässä ollut muutama tänään. Ei ties missä. Suoriin kysymyksiin suoraan vastauksia. Joku poikien puhan paska. No, tonne voi jotkut ihmiset soittaa kivasti, jos kiinnostaa joku avautuminen jonnekin paskaan. Mutta mitäs vielä? 7 syytä suojautua. Joku kortsujuttu. Ja sitten tämä tadaa, hienoa. Ja mitä? Joku tällainen. Täältä löytyy kaikki mielenkiintoista tekstiä. Kaikkea kivaa luettavaa. Ja niin edelleen. Tuosta. Ja siinä on hieno säkki. Ja se hieno sisältö. Siinä kasassa.